Okei, moikka kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään tässä videossa me tullaan käymään meidän alueita läpi. Mitä kaikkea mä oon tehnyt, mitä kaikkea mä oon löytänyt. Mä en mene välttämättä ihan kaikkialle, mutta mä näytän ne perus- ja tärkeimmät asiat niinku teillekin nytte. Et joo. Eli aloitetaan meidän creeper-farmista vaikkapa. Ja lähdetään tästä liikkeelle. Aikaisemmin mulla oli se afkitila täällä, eli mä vaan niinku afkasin täällä, mutta sitten kun mä vaihdoin tähän versiolle 1.19.4, niin kävi silloin, että niinku tää creeper farmi ei toiminut enää. Ja mä olin silloin, että niinku mikä ihme tässä on vikana. Sitten mä tein niinku sellaisen pienen testin, että mä niinku rakensin tänne ylös sellaisen niinku pienen alustan, missä mä sitten niinku afkasin seuraavaksi ja kokeilin. Ja mä huomasin, että se toimii. Sitten mä lähdin tekemään aika lailla tämän, niinku, farmin tähän näin. Eli tää on niinku aika korkealla tällainen alusta, missä mä sitten vaan niinku yleensä afkaan silloin, kun niinku mä tarvin TNT:tä tai ilotulitteita, niin mä tuun tänne ylös afkaamaan, okei? Okay? Ja se, että tää creeper-farmi on loppujen lopuksi aika insane. Kattokaa creeperin määrää. Täällä on äkkiseltään laskettuna yli 10 creeperia ainakin. Ja kaikki creeperit tosiaan, kun ne virtaa tai tippuu, niin ne virtaa ja tippuu vielä tonne nuotioitten päälle, joka sitten johtaa siihen, että ne kuolee. Ja mie saan sieltä gunpowderia. Mun viime videossa me käytiin niinku pikakatsaus läpi siitä, että niinku mitä projektia minä työstän. Ja se on tuolla aika lailla. Niin mä ajattelin tässä videossa käydä vähän niinku mun pasea läpi ja kaikkea niinku tällaisia perusjuttuja läpi tästä maailmasta. Et joo, mä vaan vielä tapaan täältä nää creeperit, mitä tänne tulee ja pistän noi gunpowderit talateen. Perkuleet, niitä tippuu nyt jatkuvasti taas. Mulla on video tehtävä näkö creeperit, älkää tippuko! Mä en muuten... Hei, come on! Ihan oikeesti. Vieläkö tippuu? Toivon mukaan ne... Antiolla. Niin kumminkin niinku viime videossahan me käytiin aika lailla toi läpi. Eli mikä tää on? No, taas kerran, tää on se meikäläisen niinku projekti, ikuisuuden projekti, missä mun pitää niinku kuivata tää vesitemppeli. Et joo. Ja tää hiekkatorni on niinku se korkeus, mihin se tulee. Ja sitten kuten niinku huomaatte, niin täällä on jo kyltit valmiina, pistettynä. Come on. Niin, täällä on kylttäjä, minkä päällä mä sitten alan kasamaan ton korkkuista hiekkatornia aina tänne asti. Eli johonkin tähän paikkeille tulee se hiekkakuutio. Ja sitten kun se hiekkakuutio on valmis, niin mä tuun pudottamaan niinku yhden sellaisen niinku rivin kerralla ton vesitemppelin päälle. Mut ei tästä sen enempää, mä vielä nappaan vaan täältä nämä mukaan. Näin. Mennään käymään seuraavaksi meidän pasella, koska siellä on sitten muutama lisäjuttu meille. Mut sitä ennen mennään käymään Netherissä pari paikkaa läpi. Come on, mene pois. Mä sanoin, mene pois. Joo. Ja täältä löytyy meikäläisen hornanlinnoitus, joka on niinku sillä, että se alue, missä mä niinku pyörin ja yleensä liikun, on aika lailla tää keskikohta täällä, eli tämä alue. Täällä mä yleensä niinku teen sillä lailla, että mä vaan niinku pyörin täällä, odotan, että tänne spavnaa mopeja, ja sitten kun näitä mopeja spavnaa tänne, mä käyn tappamassa kaikki mopit täältä. Täällä mä yleensä saatan pyöriä jonkin aikaa. Varsinkin enemmän silloin, kun jos mun pitää kerätä Witherskeletonin pääkalloja,
Niin, tää on sellainen paikka, missä mä niinku pyörin aika lailla pitkään. Koska mulla ei ole vielä sitä Witherskeleton farmia, niin mä joudun manuaalisesti tappamaan nämä Witherit täältä ja etsimään niitä. Et joo. Tällä tavalla. No niin, antaa tulla Witherit. Antaa tulla. Antaa tulla, mä jaksan vaikka. Meillä on jo kaksi päätä. Yes, me saatiin kaksi päätä tämän videon aikana. Epic. Ja lyhyessä ajassa, jos miettii. Mennään sitten käymään meidän kultafarmilla. Aika lailla. Tosin mä tarviin kyllä ilotulitteita lisää, niin mun pitää kumminkin käydä hakemaan vähän mun paselta sitten niitä talteen. Et joo, mä näytän sitten kultafarmin vaikka seuraavaksi. Ja Endi tulee olemaan viimeinen paikka. Eli tää on meikäläisen pase. Mä oon vähän muuttanut tota ja jos joku miettii, minkä takia tuossa on tollanen iso kuutio ton katon päällä. No, mä selitän teille. Koska mulla on Iron Golemi farmi tän paikan päällä. Kyllä. Et joo. Joka oikeasti toimii. Mutta ei niin hyvin, mitä niinku Iron Farmi toimii muuten, mutta muuten toimii. Tai siis, tää toimii kyllä, uskokaa. Et joo. Mulla on ampiaispesiä täällä, 3 kappaletta. Hunajaa varten ja hunajapalikoita varten. Aika lailla. Sitten tässä on niinku tää mun ikuisuuden projekti, nimittäin tää kyseinen Smaragditorni, jota mä en oo vielä ehtinyt, tai mitä mä en oo vielä jatkanut pitkään aikaa. Paperifarmi aika lailla, sokerifarmi aika lailla. Löytyy tästä kohtaa. Että jos mä tarviin paperia tai sokeria, niin mulla on sitä varten farmi tässä. Sitten mulla on niinku meloni ja kurpitsa juttu tossa. Aika lailla ja sitten mulla on niinku taikajuomia varten tässä tällainen pieni kohta. Joo. Ja sitten on niinku seuraavaksi tää maanviljelyskohta tässä näin, eli porkkanaa ja perunaa löytyy. Jolla mä saan sitten lisää smaragdia astettua. Kyllä. Tää on aika epic. Mä itse tykkään tästä tyylistä aika lailla. Et joo. Ja sitten seuraavaksi on toi Arxer-torni ja tää skeleton hevonen täällä. Tää skeleton hevonen on alkupäiviltä, silloin kausi ykkösaikana löydetty. Et mä en muista kuinka monessa päivä se oli, kun mä löysin tän niinku mun skeleton hevosen, mutta se oli kausi ykkösaikana kumminkin. Et joo. Aika nopeasti onnistui löytää niinku skeleton hevosen, et joo. Mä pelkäsin, että niinku siinä käy sillä lailla, että kun mä löysin ton, niin mä pelkäsin, että niinku ne kaikki skeleton hevoset tulee kuolemaan, mutta onneksi ei. Koska minä halusin ton skeleton hevosen, niin minä myös hankin sen itselle aika lailla. Ja Arxer-torni on sitä varten, että se on koriste ja raidei varten nykyään. Et jos tänne tulee raidi, niin mä voin aika lailla vaan sitten niinku periaatteessa niinku tehdä sillä, että mä käyn blokkaamassa mun kyläläiset tonne, että ne on täysin turvassa. Sitten mä tuun tänne, katon mitä mie mahdollisesti tarviin. Ja sitten kun mulla on kaikki mitä mie tarvitsen, niin sitten mie alan taistella ja suorittaa sitä raidia yleensä. Missäköhän mulla menee oikeesti kaikki mun ilotulitteet? Kun mulla on vielä joitain paikkoja mitä mun pitää näyttää ja mitä mä haluan näyttää. Et joo. Täällä on muun muassa 4. No mä otan oikeesti kaikki mun ilotulitteet ja kaikki mahdolliset gunpowderit, mitä mä ikinä tarviin. Joo. Ja sitten on tää mun työtila, että periaatteessa koristeena. Ei siitä se enempää. Drop-huone. Eli kaikki, mitä mä ikinä oon saavuttanut, niin
tulee tänne niinku väliaikaisesti, koska mulla ei ole vielä mitään museota tehtynä, niin tää on sellainen paikka, missä mä säilytän sitten kaikki mun saavutukset, kuten lohikärmeen muna, lohikärmen päät. Sitten on tällainen niinku hieno talo, minkä mä oon itse tehnyt pikseleillä. Et joo, oikeesti missä mun ivotuitteet menee tai gunpowderit? No tuolla on pari. Se ei riitä. Se ei riitä. Ikävä kyllä. Come on, missä mun gunpowderit tai TNT, eiku, ilotulitteet tai gunpowderit mahtaa mennä. Täällä. No niin. Sitten mulla on täällä kissa veneessä aika lailla. Et joo. Ja sitten jos joku miettii, että niinku, miten sulla on Witherin toteemi? Miten sä oot saanut Witherin toteemin? No, tää on custom tekstuuri. Se on käytännössä sama juttu kuin tää tavallinen toteemi. Mutta se mitä mä teen tästä tavallisesta toteemista, sillä että tää näyttää Witherin toteemilta, niin mä käytän Celeste Ricker custom modelan data set 1. Ja noin. Ja tällä tavalla mie saa sitten Wither-toteemin. Ja sen pystyy vielä niinku vaihtamaan tavalliseen toteemiin tällä tavalla. Et joo. Et ei sen ihmeellisempi loppujen lopuksi, jos sitä miettii. Et tää on niinku tällainen custom tekstuuri vaan. Et joo. Noin. Nyt meillä oli tarpeeksi ilotulitteita, joka on hyvä. Mun kaivokset löytyy täältä, ja täältä löytyy mun ensimmäiset kaivokseni aika lailla. Että tää johtaa aika lailla melkein peruskallio asti. Eli tää niinku vie timanttileveliin asti aika lailla. Sitten mun supersmeltteri tosin löytyy täältä. Ja mun supersmeltterissä on kaksi lisäjuttua. On cobblestone-generaattori ja sitten on carpetin duperi aika lailla. Ja toi on jäänyt vahingossa päälle. Ja kuten huomaatte, niin täällä on aika tavalla kiveä. Onko se mulla kuinka paljon mattoja tänne tullut? Oho! Kattokaa mattoja vaikka millä mitalla! No niin! Mä olin vahingossa unohtanut tän päälle, tän laitteen. Ups. No ei kai sillä voi mitään. Täällä on vielä sitten 8 näitä. Tattista. Ja tästä löytyy tää cobblestone-generaattori. Ja jos mun pitää niinku esimerkiksi, kun mulla on projektina niinku jatkaa tätä mun muuria aika lailla, niin tää on sellainen paikka, että mä hakkaan vaan cobblestonea täältä. Sitten mä tuun tänne ylös ja pistän ne cobblestonit tonne. Ne kaikki cobblestonit päätyy tänne ja noi matot toimii polttoaineena tällä tavalla. Ja sitten kaikki mitä mä sulattelen päätyy tänne. Kuten niinku huomaatte, tää toimii täydellisesti. Tää on oikeesti todella hyvä. Ja tänne on vähän jäänyt sitten jotain ylijäämiä, mitä mä oon tarvinnut ja mitä mä oon aika lailla vaan niinku käyttänyt ja sitten mä oon vaan unohtanut ne tonne aika lailla. Mut siinä oli carpetin duperi ja sitten on toi juttu. Mutta voi... Meninkö mä vahingossa? En. Se tuli tästä. Mut joo, tää carpetin duperi on tän näköinen. Se on vähän ehkä huonosti nähtävissä, mutta tästä jotenkin näkee sen, että niinku punakivikello menee pistoneihin, pistonit menee edestakas ja pudottaa mattoa ja aika lailla. Sitten ne menee hopperista tähän ala-arkkuun, joka on se output ja yläarkku input. Eli yläarkkuun tulee sulatettavat tavarat ja ala-arkkuun menee polttoaine aika lailla. Ja
Tää on tällainen, että täällä on niinku porras, jossa on sitten vettä molemmilla puolilla ja laava menee ylhäällä. Sekin toimii. Et joo. Ja käydäs vaikka tuolla mun ensimmäisessä XP-farmissa. Mä käytän nyt kameraa, koska siinä menee... tai se on aika pitkä matkan päässä, niin... Mun on pakko lentää kameralla sinne, että päästään nopeammin. Ja kuten mä oon sanonut, niin kausi ykkösessä mun maailma on ollut kummitteleva paikka aika lailla. Mennään se onkin tähän kohtaan. Eli täällä mulla on ollut ensimmäinen XP-farmi kautta lumoushuone. Että tää toimii sillä periaatteella, että tänne spavnaa zombeja. Toivottavasti toi ei oo ongelma. Et joo. No, me voidaan katsoa niin täältä näkyy kaikki aika lailla, että täällä on niinku tällaisia juttuja. Oikeesti mä käyn... Eiku, toimiiko se nyt? Joo. No, nyt sieltä tippuu zombi. Niin mä tapaan sen zombin ja sieltä tippuu kaikki tavarat tänne. Ja mun aikaisempi lumoushuone oli tässä kohtaa. Mistä mä sitten niinku grindasin aika lailla kausi ykkösen aikana niinku itselleni mendingit vai... Joo, oli se kausi ykkösen aikana aika lailla. Zombi tipu, noin. Et tällainen. Sitten mennään seuraavaksi mun kokeelliseen paikkaan, että joo, missä se mahtukaa mennä. Mä en oo mikään hyvä punakiviasiantuntija enkä punakiviekspertti, niin mulla on ollut täällä tunnelporeri. Eli täällä mulla on ollut tunnelin kaivaaja, jonka mä oon joutunut sitten repimään 3 kertaa vittu irti tästä. Koska se tunnelporeri oli hajonnut 3 kertaa, vaikka mä rakensin sen täydellisesti ohjeiden mukaan. Niin se hajosi. Ja mä en tiedä minkä takia. Ja mä vaan sitten päätin vittu repiä se irti. Ja mä sain 27 timanttia sen kokeen aikana. Mutta mennään takaisin tänne meidän baselle päin. Et joo. Pahoittelut, että mä käytin tuota trigger-kameraa, mutta mä en halua olla tässä koko päivää, kun mulla on projekteja, mitä mun pitää tehdä, niin joo, mä en halua viettää loppujaita niinku vaan näyttämässä tää paikkaa, koska mun oikeesti pitää saada tää video tänään vielä uloskin tyyliin. Et joo. Mut täällä oli mun aikaisempi rautafarmi, koska mulla oli kyläläiset aina yleensä pitkän ajan täällä. Ja ne vaan pääsi tästä ovesta niinku tällä pienellä alueella. Mutta nykyään sitten niinku mä tein niille sitten uuden talon ihan vartavasti sitä varten, että mä saan niinku vähän itelle enemmän tilaa, plus että ne saa itelle oman talon aika lailla. Mun lumisysteemit löytyy täältä. Jos mie tarvii lunta, niin tää on aika lailla se paikka, mistä mä hakkaan ollut itelleen lumijuttui. Eli lumipalloi. Et joo, pistetään joitain niinku, itse asiassa mä luulen, että mä vaan pistän niinku ne mun tavarat tänne, noin. Mennään takaisin Netheriin seuraavaksi. Uihii! Ja mennään tänne. Nyt mennään sitten käymään kultafarmilla, kyllä. Ja kultafarmi löytyy tuolta päin. Ja tää menee peruskallion yläpuolelle, koko tää farmi. Tää perustuu siihen, että tää on laaja, tää on iso. Ja se menee aika lailla tänne. Ja täällä on mun kultafarmi. Kautta nykyinen uusi XP-farmi. Ja lumoushuonetta mä en oo vielä ehtinyt aloittaa tänne. Mut se tulee jossain kohtaa sitten tehtyä valmiiksi tänne. Ja... Tää toimii sillä periaatteella, että mä otan vaikka tosta nyt lumipallon.
mä menen tän päälle seisomaan. Mä heitän yhden. Ja sitten mä tuun tähän näin. Ja mä vaan istun tän palikan päällä. Ja sitten mä saan XP:tä, niin mä voin korjata täällä mun kaikki tavarat. Tällä tavalla, onko mulla muita tavaroita, mitä mun pitää korjata? Ei. Tällainen. Tällainen peruspaikka, ei mikään ihmeellinen. Sitten mun varastotilat ulkofarmilla on täällä. Täällä on täynnä miakkoja ja kaikkea muuta roskaa. Et täällä ei ole mitään sorting-systeemiä, niin joo. Se on vielä jossain kohtaa tulossa aika lailla. Ja sitten mennään aavikolle. Et joo, käydään aavikolla seuraavaksi. Itse asiassa mä voisin kyllä vaan aika lailla käydä kaikki paikat läpi, mitä mulla on Nether-puolelta niinku paikkoina. Koska mä voin kumminkin lentää nopeemmin, perkulen! Hoklini! Että mä oon grindannut tässä maailmassa ihan sika paljon. Kuten varmaan huomaatte. Ai saakutti. Älkää lentäkö 1x1 tunnelissa tai 1x2 tunnelissa. Eli tällaisissa. Vaan tehkää näin. Tippukaa ja lentäkää täältä. Paljon helpompaa. Jos ei laske tätä, että osuu jonkin tällaiseen. Okay. Noin. Saanko mä sille tänne tavaraa? Ah, tossa. Sitten on seuraavaksi tää tosin meikäläisen aavikko. Et mä haluan näyttää senkin. Hui! Kattokaa tätä. Uija! Uija! Who is the king? Who is the king? Ai, perkele. Eikö se ookin hauskaa? No ei! Mä en yhtään tykkää tästä. Tää on niin karseeta lentää oikeesti netrissä, mutta kun ei voi muutakaan, kun tääkin on niinku tuhansien blokkien päässä saavutti. Huiii! Oppapapapapapap! Joo. Jos nyt huomaatte, että minkä takia mä en tykkää lentää Netherissä, niin 10 pistettä teille. Niin 10 pistettä teille, jos nyt tajuatte, minkä takia mä en oikeasti tykkää lentää Netherissä, mutta kun nyt kun on oikeasti pakko lentää, koska mun pitää saada tää videokin tänään ulos, niin joo. Ja tän takia mä olisin niinku mielelläni nyt käyttänyt Tricker-kameraa, mutta mä olisin niinku tässä kohtaa nyt ainakin käyttää tätä Elytraa, niin tiedätte vähän, että niinku kuinka vittumaista se on lentää Netherissä. Mut joo, niin kun mä tarviin vähän hiekkaa, niin tää on aika lailla sellainen iso aavikko. Ja täältä mä yleensä niinku käyn hakkaamassa hiekkaa itelle. Ja tää on ainoastaan lähin aavikko, mitä mä oon onnistunut löytämään. Et mä en oo onnistunut löytämään mistään muualta isoa aavikkoa kuin täältä. Ja tää on sijanneissa... mennään tuon sängyn päälle. X6197Y61-3046. Ja mun base on apoutti jossain X2211Z33. On aika lailla niinku se pasen sijainti, eli se mun talon sijainti. Eli mä nyt väärin muista sitä Z:n koordinaattia. Niin joo. Ja täältä mä oon hakenut niinku mun TNT:tä varten hiekkaa. Ja
tää tulee olemaan sellainen paikka, että niinku täältä mä myös tuun hakee sitten niinku vesitemppelin kuivaamista varten hiekkapalikoita aika lailla. Oho. Siinä oli joku pieni lakipiikki. Et joo. Mä en tiedä missä toi laki pyöhtyi, mutta joo. Tän pitäisi toimia kyllä normaalisti ihan hyvin. Katsotaan FPSiä. Joo, vähän yli 200 aika lailla. Ja tää on yksi niistä syistä, että niinku, minkä takia mä joudun oikeesti niinku vähän miettimään, että minne mä rakennan kaikkea, minne mä teen mitäkin aika lailla. Et joo. Mut seuraavaksi mä sitten käytän trigger-kameraa ja lennän sillä sinne mun niinku netherhubille. Et joo. Et mun pitää tulla tänne myöhemmässä kohtaa. Et mä en nyt tässä ala hakkaamaan tätä hiekkaa, koska tässä tulee menemään jonkin aikaa sitten, jos mä niinku täällä hakkaan tätä hiekkaa, niin joo. Ei kun joo, mä käytän trigger-kameraa kumminkin nyt seuraavaksi, niin joo. Eli joo, kyllä. Silloin kun mä etsin metsäkartanoa, niin mä lähdin siitä sitten vielä tutkimaan eteenpäin ja muita paikkoja. Niin mä löysin vahingossa ja onneksi tän niinku aavikon silloin. Eli mä nyt väärin muista. Et se saattoi olla se jakso, niin kuin missä mä niin kuin löysin se metsäkartanoin silloin se kartan avulla. Ja sitten mä silloin lähdin niin kuin tutkimaan niin kuin aluetta ja mä löysin niin kuin ton aavikon silloin. Oho, me mentiin vähän ohi tästä netherapista, mutta no lennetään sinne takas kumminkin. Eikös tu vai? Eli tää on se netherhubi. Ja sitten tosin tää reitti johtaa mun niinku strongholdiin. Ja tästä vaan tiputtaudutaan tänne ja mennään tähän portaaliin näin. Huulissit. Kuten niinku näin. Ja sitten niinku tästä vaan tiputtaudutaan tänne. Ja täältä me päästään endiin. Ja mun, silloin kun mä tarvitsin experiencea, niin mulla on täällä sitä varten niinku mun Enderman farmi. Nyt kun mulla on elytterot, niin ei oo mitään hätää. Nyt mä uskallan tulla tänne. Et joo. Haitaan. Mä en oo käynyt täälläkään hetkeen. Mä nappaan tästä tän nyt mukaani. Et joo. Ja kuten huomaatte, niin täällä on täynnä äärenhelmiä. Et joo. Nyt mä en kyllä tapa noita pahoittelut, koska mä en halua niiltä minkään sortin akaroa. En tällä kertaa. Et joo. Ja syynä siihen, minkä takia mä sanoin, että on ollut onnekas maailma, niin johtuu tästä kohdasta. Eli täältä me päästään endin tänne puolelle. Ja tässä menee mulla reitti, joka sitten johtaa tänne End Cityin. Eli kattokaa tätä. Täällä oli End City aika lähellä. Ja mulla on jäänyt tänne. Mä oon odottanut kokonaan sulkerin tänne. Missä se on? Onks mulla puuta? On! Mulla on muuten puuta. Jeesus!
Mä haluan sulkerin tonne meikäläisen niinku... Missä sä menee? Halo? Meneekö se täällä alhaalla? Se menee alhaalla! Ja nyt se meni tonne. Minne sä nyt menit? Halo? Minne sä nyt vielä päädyit? Nyt se on tuolla katolla niin kuin sen pitääkin. Joka on erittäin hyvä juttu mulle. Koska mä haluan sen pistää veneeseen. Kattokaa tätä. Meillä on sulkeri veneessä! Ähä! I love it. Älä edes ajattele. Tää on niin tätä. Mutta se saa nyt olla toistaiseksi tuossa veneessä häppeämässä. Koska jatketaan taas. Silloin kun mä... Jeesus. Pieni lakipiikki. Niin täältä mä silloin löysin niinku... Tosin itelle aika lailla niinku... mun elytrasiivet. Tänne on muuten jäänyt protektio IV:n kypärä. Aika lailla. Ja sitten tässä kohtaa mulla oli se lohikäärmeen pää. Mitä varmaan olette nähneet silloin kausi ykkösen ajalta. Et joo. Mutta mä haluan tappaa tän sulkkarin täältä. Koska toin takia. Come back here. Hei! Come on! Kiitos ääräläiset. Olette mahtavia. Mutta nyt minä haluan pois täältä. Ehdottomasti. Ja täällä mulla menee sitten niinku tietenkin se reitti takaisin tonne niinku meikäläisen. Jesus fucking Christ. Come on. Let me out here! Noi. Vähintäänkin kriipimäistä. Joo. Mutta nyt mä voin ilomielin poistua täältä. Kai se näin. No vaine perkule! No ei hätää. Mun pitikin tulla tänne aavikolle. Niin, joo. Mutta... Tollaset paikat esimerkiksi meikäläiseltä löytyy. Että joo, ei siitä sen ihmeellisempiä loppujen lopuksi, että... Mutta joo, nyt ainakin tiedätte mitä kaikkea on löydetty. Aavikko, vesitemppeli, netriportaalin puolelta menee kaikki tietenkin niin kuin nämä perusreitit ja niin, mitä mä jää tarvitsen aika lailla. Mutta toivottavasti piditte tästä näkemästänne videosta, nimittäin mä tarvitsen hiekkaa nyt, niin mun pitää olla täällä aavikolla kumminkin jonkin aikaa, että joo, mä pistän tästä timelapseen tulemaan sitten tietenkin seuraavaksi. Mutta hei,
sellaiset niinku paikat tosiaan löytyy tästä maailmasta. Ja mulla on mennyt todella kauan aikaa ja todella monta tuntia niinku ylipäätänsä työstää tätä niinku maailmaa. Joten jos oikeasti arvostatte tätä työmäärää, mitä mä oon nähnyt, mitä mä oon joutunut tekemään täällä, niin muistakaa ihmiset tosin oikeasti pistää videolle tykkäys. Nimittäin arvostaisin todella paljon, jos tekisitte niin. Koska tää ei oo ollut mikään pikkuprojekti. Sen mä sanon, että tää ei oo todellakaan ollut mikään pikkuprojekti. Että on oikeasti, tää näyttää pieneltä projektilta, mutta henkilökohtaisesti mun on pakko sanoa, että tää on ollut oikeasti saakutin iso tää projekti. Joten mä please pyydän, pistäkää videolle tykkäys ja kanavatilaukseen, koska mä on omasta mielestäni kyllä sen ansainnut. Et joo, ja täältä sitten tietenkin löytyy savannialuetta, et... Joo, ihan oikeesti, miksi tää muu peli lakaa näin paljon? Et ei siinä kai muuta, että... Joo, näkyillään. Se on moi.